Sessio numero 2, eli 4. vlogi. Mut nyt on uusi puhelin käytössä. Nyt unpackataan 2 siistiä jotain juttua, mitä on tullut. Ahaa. Amos Young, The Dialogical Spirit. Christian Reason and Theological Method in the Third Millennium. Mitäs täältä löytyy seuraavasta? Nyt on joulu. James Goa Smith, Pentecostal Contributions to Christian Philosophy. Okei, James Goa Smithin filosofia-hommia. Thinking in Tongues, eli Pentecostal filosofiaa. Sitäkin on joku tehnyt. Sitten In the Days of Caesar, Pentecostalism and Political Theology. Amos Young. Vihdoinkin mä saan jotain kiinnostavaa poliittiseen teologiaan liittyvää ja sitten ilmeisesti vähän helluntalaisesta näkökulmasta nopeasti katsotaan sisällysluetteloon. Täällä on kaikkea kiinnostavaa. Kuule, tän kanssa meille tulee kivaa vielä tässä systeemissä. Mut mä laitan nää vielä näytille, niin mä voin sä näet oikein hyvin, mitä tässä on. Kukuluru.